se höllää. Se hevonen sai itse pyöriä siinä kuolla. Se ei ole kuin kiosissa tai pasaisissa ja saisi mahdollisimman olematon siellä, mutta se vaan tasapainota sitä koko ajan. Ja jos tuolla pyrkii ovelle suoraan vaan tukkautumaan, niin sitten taas olet häiritsevä. Hyvä. Ja sit avaat sen ympyrän ennen kuin se pääsee. Ja älä pääsee ylös. Just noin, pidä sen noin. Sitten lähdetään 14 linjaa ja tee vaihdos selää. Nyt on kädet. 2, 3. 2, 3. Ota kiinni vähän. Lyhätä vähän ohjaa. Pidä sen enemmän kuin edessä. Kädet vähän enemmän eteen. Pidä se kulma vähän enemmän edessä. Noin. Tässä ihan lyhyen laukkaan ennen kuin aloitetaan. Vähän pohkeelle kiinni. Joo, ja nyt höllää kädet eteen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hyvä.